Rosvopäällikkö Pekka on syyllinen murhaan, tuhopolttoon ja eläimen väkisin vakaamiseen. Tää on kyllä törkeiden huippu! Oho! Kukas ihmisen sinä olet? Me on Visa. Luetko siihen muuten mulle iltasavun? Siihen ei taidakaan niitä laske. Se on tuolla seinän puolella. Selvä. Mielellään nakkena kuutta jo. Terve Luirias. Sinun etunimesi on siis Pekka No joo. ja sukunimi on Rosvopäällikkö. No niin, Anne. Tämän kerran aihe on lapsuutesi. Millainen se oli? No ihan tavallinen lapsuus, että isä piti hyvää. Aivasin! Oliko muuta? No, elämistä tykkäsin hyvin paljon. Sairessika! Sairessika! Vietit siis poikamiesvuotesi navetassa? No niinkin voisi sitä sanoa. Tiesin tämän. Tämä tapaus on selvä. Värjän sinulle xerotiinia 5 kertaa päivässä. Miten se tuo ikävä tavataan? Uisettumalla. Tässä on Markus Kaikkonen ylimääräinen uutislähetys. Hyvää iltaa. Juuri saamme tietojen mukaan Uimaharjun pormestari on valittu Suomen Pankin uudeksi pääjohtajaksi. Uutisesta raportoi tuoreeltaan Kari Turunen Uimaharjun kaupungintalolta. Aloo Kari, kuuluuko? Täällä Kari Turunen, Uimaharjun kaupungintalo. Näillä hetkillä ovesta astuu juuri valittu Suomen Pankin pääjohtaja, Uimaharjun pormestari. Herra pormestari! Mitä nyt tuntuu? Lausunto! Hyvä pormestari! Pormestari on paras! Hyvä pormestari! Pormestari on komea mies! Pormestari! Hyvä! Pistä kaikki kuntoon! Pistä kaikki kuntoon! Rosvot kuriin! Pormestari! Pormestari on paras! Hyvä! Pormestari! Hyvä! Mikä oli? Niin kuin veljelle korttia kirjoitan. Mulla on muuten kuvaakin, jos haluat nähdä. No onko 2 marjaa? No, onhan nuo kyllä. Nyt nukkumaan. Huomenna aamulla mulla on ärkkiä häijyyssuunnitelma kerrottava. Käypä pistämässä telekkareja kiinni. No, hyvää yötä. Minä ainakin ne välistä unta.
Hyvä visa. Harjoittelu tekee mestarin. Olet edistynyt sitten viime kerrasta. Niin. Mutta mennään suoraan asiaan. Eli Pekka on kiusannut sinne. Onko tämä totta? No, on. Pitäisikö kohta se Pekka sisään? Ai nytkö? Niin, selvitettäisiin nämä teidän välit. Kerrasta poikki. No, kyllähän se käy. Kato, meni sinne. Meni, yes. Pekka, sisään! Istu alas senkin ryökän. Kerros nyt, että mikä teidän väliä hierittää. Ei mä mitään hieno. Nyt sä oot tässä minulle kertonut karmistuttavia tarinoita siitä, kun sinä olet kiusannut Vesaa hänen vankilaolon aikana. Onko tämä totta? Saamari typerys! No, Vesa ei tarvii petistellä siinä. Jos me kohta sitä palapeli ihan yhdessä. Veli! Ihan kuin huvipuistossa. Veli! Hiljaa! Oho! Voi jummi jammi. Herra pormestari, se on poliisipäällikkö Viljami. Artas tuossa rahaa se rikosetsivä osastoon. Ei kyllä nyt kaupungilla menee niin huonosti, että ei on niin paljon näitä kiinteitä kustannuksia. Mutta kun se Pekka on kadonnut vankilasta. Pekkako? No kyllä nyt Pekan kiinniottoa aina varoja löytyy. Hyvä, pistää parhaimmat ja kalleimmat miehet asialle. On kyllä hyvät munkit. No on kyllä. Kope! Moi, mä oon muuten Kauko-Petteri. No moro. Tiedätkö ei Kope mitään? No mitä? Me saatiin pormestarista sen verran rahaa, että erikoisetsivä osasto on taas vielä. Yes! Ja sieltä erikoisetsivä. Toinen yes! Tää on vaan yksi mies, joka voi löytää sen Pekan. Johnnyko? Se legendaarinen erikoisetsivä, joka sai ruosupäällikkö Pekan viime kerralla kiinni. Sama mies. Lähekää poika kotiin. Yes sir! Joni, sinäkö se siellä? Hei. Hei, herätys. Joni. Koko asia. Täällä on Kauko-Petteri, kulmatunnin kovin moottoripyöräpoliisi. Sinä lähdet minun mukaan. Minä älä mihinkään. Juotte tänne, tää on loppu. Minun viinat! Mitä nyt on tarve? Nyt minä hoidan.
Tuu sisään! Se vankilossa alussa, telkkarin katsellessa, huomasi, että tämä Uimaharjun pormestari, joka myös nyt hoitaa näitä Suomen Pankin johtotehtäviä, otti 2 marjaa. Niin. Minä olin muuten samassa sellissä. Niinhän se tässä olit jo. Siitä minä sitten sain tämmösen pirullisen ja aukottoman suunnitelman, joka on 4 vaiheena. 1. Jo kaapottaa tämä nykyinen Uimaharjun pormestari ja laitetaan sinut sen tilalle. Mitäs ne menee sekaisin? 2. Me hankkiuttaa R:n näistä erikoisetsivistä. Varsinkin sisältä Sonicista. Se jaottaa kyllä menee. 3. Me ryöstetään se Suomen Pankki. Helppo kuin häinen teko silloin kun sinä siellä puhuis. 4. No, eletään tuolla etelässä hei. Sitten me päästään kotiin saunomaan. Hei Johnny, heräät. Paratsoni, kun aina vanha kaveri. Oletkopas Erra ja viinapirusta? Kyllä. Kiitos kaverit, että olette minut tänne juoppuparantolla. No, olet kyllä niin passijamasta pakko sinne oli haluttaa. Niinpä, mutta saisinko vielä kerran yhden lasillisen vettä? Tiedätkö Johnny mitä? Nyt olisi aika äkäisiä tuolla Uimaharjukadulla liikenteessä. Tarvittais äkäistä lääkettä niitä vastaan. Minkä nimisiä? Sen niminen kaveri kun... Rassupäikkö Pekka! Mitä mennään odotetaan sinun? Että KP treenaa sut kuntoon ja sitten pistää Pekka kuriin. Se tulee samanlainen raatapamppu kuin minusta. Okei, let's go! Lähet. Hei Johnny, Kerro KP. arvaa miltä meistä tuntuu. Miltä? Meistä tuntuu, että sinä olisit valmis kohtaa Uimaharjun karskeimmat rikolliset ja jopa päähittämänne. Kyllä minustakin tuntuu. Miltä sinusta tuntuu? Sisään. Ostosta päivä. Tässä on teille tämmönen iso ja varsin vaihava paketti. Se on se mun postimointimaksia piikkakin. Mä katon ne ausit ja tiisua. No niin pojat, se on muuten sillä tavalla laskelmien mukaan, että tää teidän erikoisetsivä osasto lopetetaan nyt. Minunkin lopeta kukkua! Sinut varsinkin lopetetaan. Ei tästä tule meitä! Nyt! Hiljaa. Tämä lopetetaan nämä osasto, onko selvä? Ammuko toistakin jalkaa? Ammuko mitä? No, ei se Pekka. Ei mitään muuttia. Pekka lähti kortin pahammalta, kaikki on kunnossa. Sitä enää mitään hae. Ei tämä Nyt ulos. Se muuten pojat lähti teiltä hommat alta. Lähti Kikko Haakerannasta. Musta vähän tuntuu, että sillä pormestarilla on ihan kaikki kotona. Mitä se tarkoittaa? No katsotaan, tuossa on se pormestarin kaverikin. Tuo oli kyllä aina sen pormestarin vanavedessä. Se pormestari ajaa minut pois luotaan! Hei, entäs me ruvetaan KP:n kanssa varjostamaan vähän tämän pormestarin? Kyllä tähän pitää selvyys saada. Ei kun pojat liikkeelle ja hommiin.
Millä asiaa? Kuuntellaan tielannassa tuomassa. Selvä. Ovi auki. Koulukäsin vartija. Tän on kuullut ihan suunnitelma. No, jatketaan homma. Älytys, älytys. Ylös sit. No niin. Selvä siihen. Siihen niin. Salasana. No. Tässä on silloin. Pistetään. Tästä pojat alkaa makkeen elämä. Teemat ku pitkä. Tää pormestari kuollee! Ylös. Noin. Kyllä me vielä teidät saadaan kiinni. Nää oli muuten teidän. Cause I never quite felt the way I feel tonight. I take a look around the same old place and I find the weirdest state of mind. There's the thing I can see, all I wanted to see, and what you're underground's telling me. And now I know I'll never leave this place behind. Pekka, peli jäi. Lähdetään hakemaan se. Missä on vanhapetosta kaavosta? You tell me that you've been alive, wondering why you're so unsatisfied. You tell me that you can't sleep at night without pain. And things just ain't the same since you did what you did and threw the lid on your childhood dream for your place in the city. Or did you think you left a little too much behind? No alas sieltä, Lurjus! En tuu pois! Kyllä minä sulle keinot keksin. Ota vaan hetkinen sillä puussa. Hyppää poketut alas sieltä! En tuu!
päivällä saa! Into my dreams I trusted all my hopes and fears in my love. Sometimes it's easier that way when you're so weak and insecure. Every time I fall, a part of me flows further from reality. No, you can't see my eyes through this cold blank smile. Stay with me a while and make me see this life beyond a dream. Embrace me with your smile and set me free from my beauty sleep. In the confusion every day, the chosen path begins to fade. Tomorrow will different from yesterday if you stay there for. Perkele! Tämä minä vielä kostan.